Moikka! Mä oon Tuomo ja tervetuloa jälleen uuden perhehaasteen pariin. Eli tällä viikolla olisi mahdollisuus kerätä itselleen arvontalipukkeita tekemällä haasteen, jonka tarkoituksena on miettiä omaa nuoruutta ja sitten myös sinun isovanhempisi tai vanhempisi nuoruutta. Mikä näissä on ollut eroa? Mitä näissä on samaa? Etsikää vaikka esimerkiksi kuvia. Ja voitte kokeilla tehdä sitä omaa versioon. Mikä näissä kuvissa on sama ja mitä eroa? Tärkeintä on miettiä juuri näitä eroja ja samanlaisuuksia. Ja jollakin lailla saada ne tuotua esille myös muille. Teettekö videon? Teettekö rinnakkaiset kuvat vai tekstiä? Te saatte päättää. Kenttä on teidän. Tsemppiä tekemiseen!